hyvin. Ui, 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 ui. Varovasti, Siiri, oikeesti. Sä et tietysti laitettua sen trampa. Joo, turvaverkko vielä. Äiti! Äiti! Mitä trampa? Tartut trampalta! Ei oo totta! Hei, mä oon jäitä! Oi, kuulta, isi tuo varmaan kylmää tuolta. Koska ranne vaikuttaa hyvin kipeältä, niin on mahdollista, että ranne on murtunut. Jos murtuma tulee, niin ranne on selvästi kipeämpi ja yleensä myöskin selvästi turvonnut. Okei. Täällä on lastatarpeet. Ensiapu jatkuu tässä tilanteessa ranteen tukemisella. Me saadaan se tästä näin hyvin. Tääkö toi just oikein mittari? Sattuis kovasti vielä. Yksi mahdollisuus käyttää tilapäisvälineitä on esimerkiksi päivän lehti, jonka muutaman kerran taittelee, niin siitä saa sellaisen tukevan pötkylän, jolloin se tukee vammautuneen ranteen molemmin puolin olevat nivellet. Onko kovin kipeä? Joo, nyt täytyy katsoa, että se tulee liian tiukalle. Tää sanois, tulee liian tiukalle. Siiri, sä voit ottaa Saaran kengät vaikka. Kohta pannaan Saaralle kengät jalkaan, niin lähetään. Hei, särkylääkkeen. Voisin mä ottaa. Joo. Tässä tilanteessa mahdollinen murtuma näyttää hyväasentoiselta, jolloin ei ole tarvetta soittaa 112, vaan henkilö pystyy itse liikkumaan ja hänet pystyy toinen viemään esimerkiksi omalla autollaan sairaalaan. No niin, mä voin. No niin, taas. Joo. Saat pystyä kävelemään. Okei, okay. Mennään. Hei, tossa siihen kylmään, siihen kipukohtaan. Hyvä, just Saara, noin, tue sieltä alta noin, että se pysyisi liikkumattomana, niin se ei pääse heilumaan, niin se ei koske niin paljon. Okei, okay, tsemppiä sinne. Soittakaa hei, joo, miten kävi. Joo. Hyvä. Okei, okay, moi moi. Hyvä Saara. Hyvä.